tarpeita jossain hanurissa noilla piilossa. Niin sen takia tämä aika varmaan alustetaan. Tässä kohtaa voisi ottaa tuon Sörsseli Get Rekt. Tää on niinku... tai niin hienoa. Pystyy vielä niinku feilaan hyppäässä ainoa luuda päälle, mitä löytyy taas koko käytävältä. Mä en voi jumartaa tota, miten se on niinku noin vaikeeta. Minä, I go here. Tiedä, että jää tähän seuraavaan huoneeseen taas. Älä puto sinne. Pikkasen lähellä. Hetkinen. No mitäs tämä nyt on? Niinpä tietysti. Tosi aikaisemmin puhuttiin näistä useimmista vaihtoehdosta, mistä pääsee eteenpäin, niin... tämä on sitten nähtävästi yksi niistä. Tämähän itse asiassa oli paljon parempi näin, että tuli pari kertaa tossa. Aa, katso! Tää on tästä suunnasta. Yourself off on skinned bodies. No wonder you're going to get lost for good. Yeah. Come on, Hector, take me there. I'm sure it's on your way. Not at all. Find your own way, old man. Goblin from the rich. Luuta. So you're Hector? Thought you'd be taller. We got an appointment. Oh, damn, you're... shit, I didn't expect... sorry. Yes, it's me, Hector. You're blind. Yeah. Or something. Nice to meet you too, Shorty. I was told that you could help me find the maps of the Adrian.
Indeed, yes. Before I take you there, you should take a look at this scale model. You see, Querberus, the architect of this damned tower, built in mechanisms as weird as himself. And it seems as though this model has something to do with the plans. Let's take a look. What are these inscriptions? I got it. Let's come on, come on. I'll guide you as far as possible. Above all, don't get too close to me. I don't fancy being killed. You don't fancy to get killed? Well, screw you, man. Stabbing myself. Chair. That chair. Let's take a closer. Mä oon vähän tämmönen suuruuden hullu, että mä vedän suoraan vaikeammalle. Nothing to report. Hidden this book away at the end of the corridor. Strange. You can't even have a look. It's done on purpose, you gullible bastard. There are books like that. Mustn't read what's written in some of this. That one's mine. God damn it. Itse asiassa oon pelannut Outlastin läpi. Kauhea peli. Ja tos kaverin kanssa yritettiin pelaa uudelleen. Ei edes hirveen kauan oo. Niin pistin kaverin pelaa ja itse pelannut, niin tuntui se, että oli itselle enemmän paskat housus kuin kaverilla. Vaikka ties mitä sieltä tulee. Joo, Iceman ei, GTA Vitos ei voi valita vaikeusasta. No sentään tästä. No niin, Hector. Tuoli. Look. It's done on purpose, you gullible bastard. There are books like that. Mustn't read what's written inside. It's full of curses. It's something that will give you horns on your ass or peeling balls. Seriously? Well, better not stay here. Where are you going? Nyt menee jännäksi. Mudi, mistä kiitos?
Ai sä oot jutellut. Joo joo. I think there's somebody up there. And I have no right to be in this area. Make sure he doesn't get in the way if you want me to open the door. A simple diversion should suffice. But if you were to kill them, do away with the bodies using these vials. Acid? Really? Acid. Is that part of a librarian's pencil box? Appa. Vials of acid. Mun mielestä tää on niinku jo vähän brutaalia. Täällä on vähän enemmänkin. Enemmänkin jengiä. No sehän hävisi nopeasti. Se katosi äkkiä. Se oli niinku boom, puff. Mitäs Moody Mobotissa on vikana? Toi on oikeesti hyvä juttu. Making the chandelier fall should be a good diversion. Maybe I can throw a knife at it. Shit. God damn it. Shit, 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 shit. Joo. No onneksi se on paikattu. No Mobotti on kokeilussa nyt, että katsotaan, sitä voidaan potkia vähän renkaita. Renkaita sen kanssa. Piles of amber. Nope. There we go. The room with the plans isn't far. I stop here. Kiitos. I don't want to be there if you start fiddling with stuff left by Corberus. No joo, thank siis. You for bringing me this far. Excuse me, but what are you? Well, I mean, I never had dealings with something. Kiitoksen voisi jo jättää ehkä pois siitä. Well, there ain't anyone who looks like me. That's why your mother liked me so much. I got work to do. Puhui aika vitsit kunniaa. Tuli ihan Mordori mieleen, kun tää kuiskii tää kaveri. Tosiaan ei voi hirveän pitkään pudota, koska henki lähtee. Henki lähtee.
siellä on JJ-asetuksissa, niin tota... Sä voit JJ laittaa asetuksista tota sen viiveen. Key achievement unlocked. And then now what? Häivy! Pidi. Ah, shit. Joo, mä JJ huomasin kyllä. Pelkkää hymyä koko mies. Niin hei rantoi vaan joo. Mudi yleensä. Nyt ei olekaan yleensä. It's special occasion. God damn it. Sun pitäis tietää paremmin. Joo tosiaan, jos et aikaisemmin kattonut striimiä, niin vaikeustaso tässä on tällä hetkellä Goblin. Eli kaikkein vaikein mitä saa päälle. Noin. Ja toi oli ihan oma moka. Älä nyt otto väriin. Sä et muuten ikinä pääse pois mun internetistä. Se nyt on nähty. Voiks kissa enää äänekkäämmin pestä? Ei. Okei, koitetaas vielä. Toi oli ihan oma moka, elikkä... ei saa pudota liian korkealta.
niin tosiaan, jos sitten kanavaa seuraa, niin tehkää se nyt. Koska arvonnat jatkossa niin vaatii sen, että toi arvontamasina löytää teidät. Ei ottanut mistään kiinni. Saman moka uudesta. Laitaks Moody mulle kans postia alienin? Moody. Jos nyt vaikka pääsis johonkin. No ei varmasti pääse, kun feilataan niinku kardinaalisti ennen kuin päästään eteenpäin. Aha! Se piti hypätä vasemmalle, mutta se hyppäs alas. Käy se noinkin. The Walk of Shame. Ei humuiluta. Ei humuiluta. Autokorrekt. Tähän sen sanoit.
purkit täynnä. Nyt en suostu kuolemaan samaan paikkaan. Nyt lähdetään sut kaappiin. Tulla vaikka kaappi pelipoika. Sitä näyttää aika ominous. Isot on kyllä mestat, ei voi sanoa. Tos kauhean pienet paikat. Ja siinäkin on vaan merenkä. Tankit on kyllä must play. Mudi on vaan tottunut kodiin. Gotta be around here somewhere. How do I find these damn maps? Where are you hidden them, Querberus? Oh. Mites se meni se... That puzzle. Aha. But it maps it. Well, this was the map room. Damn. Querberus really went all out. Kind of a bitch to get him out of here, though. Then again, that never stopped me before. Shit. Incinerator. There's a shortcut here that leads right to my hideout. Son of a bitch. Anyway, I better get back and study these maps more closely. Soon I'll know the atrium like the back of my knee. Hand. Yes, where's the shortcut? Täh. So where's the shortcut? Nyt mä en niinku... Nyt ei ymmärrä. Nyt lähdet tonne juoksemaan, eihän se mikään shortcut silloin. I do want the shortcut, please. Where the fuck is it? Näkeekö joku jotain shortcutta jossain? Mä en kyllä näe. Thank you.
this my hideout? Incinerator. Hmm. Täällä se on jossain. Where is dust shortcut? Eh, whatever. Tarvita mitään upgradea. Leave the zone. Saa mobotille aika annettu ja kommentit myös. Kommentit oli varmaan... Ai sä oot siirtänyt se 30, okei. Okay. Mikä oma botti? Oma. Sehän on kaikilla oma. Oma muu botti. Nightbotteen saadaan me nightbottikin, jos me halutaan, mutta meillä riittää muu botti nyt alkuun. Katsotaan sitten, kuin tuhmi te ootte. Tarvitaanko me lisää? Sekin kyllä. Shit. Ai, älä ota mua kiinni. Eringe Ilfrustation.
Health bottle. Woo. Prismalla hauska juustomainos. Okei. Mistä se kertoo? Juustosta. Menikö se oikein? God damn it. Don't lose sight of it. Thank God for the checkpoint. Niin se on joo. Korkealla. Alright. Shit. Oh. Okay. Whatever. I don't even want to think about what they're burning here. Trash, threatening letters, assassination orders, disappointing wives. Letters covered in finger marks that idiots think they're sending to their families. The unofficial history of Akinash. Bad conscience makes for damn good fuel. M coins, oh. Okay. What is that?
the fuck? Bad eyes, but fucking keen hearing. These critters are a nightmare. Giant roaches mutated during contact with Amber. They're blind. Ah, shit. Stool. Stool. Pusa. Go home. Aha. Ei mitään, JJ. Öi tää. Meikäläinkin tässä varmaan pakko vetää tonne hideoutille ja pistää vähän pillee pussiin. Huomenna kuitenkin työpäivä. Close to the hideout.
Oh. Kirja jäi. Akenash Atrium. Aamu ysiltä. Kuinka pitkä se peli oli? Hey, you asleep? You better not die before I've been able to take care of you. Answer the governor. Who told you of the existence of these plans? Who told you where they were? Speak! Who? Everyone. And no one. Sometimes you just have to listen to people thinking. And you think so hard, you humans. You prattle on all day long inside your little skulls. What are you going on about? Listen to people thinking. You still haven't understood? All those desperates had the bad idea to taste amber. I hear their thoughts. Tänä päivänä siis kaikki perustirtaviivaiset SP:t on 6-8. Temple of Osiris 4 vuotta läpi. Vaikka onkin arcade peli silti. The elves have had your tower under surveillance since the beginning, Barriman. Lies! You're making it up. Oh, really? Yet I can clearly hear your torturer thinking that this morning he sold the pipe of a prisoner to be able to pay for a little smuggled amber. And also that his balls are itching. There is no contraband in Akinash. Consummation of amber is prohibited. You're talking nonsense. Aaron, you will gather your men and inspect the bowels of the tower. I want to know the truth. But father, if the elves are spying on us, wouldn't it be better to focus on... Don't meddle in diplomacy. I'll make sure to summon the elf ambassador. And if they are watching us, he will answer for this betrayal. If you say so, father. And so you managed to get hold niin, of the plans läpi, eikä kerää mitään. Have you given them to the elves? Well, anyway, Querberus was the only one able to decipher them. No. I still had stuff to do inside your walls before returning to the World Tree. I heard that access to the heart of the tree, the bridge, was protected by a tamper-proof lock, and that you keep the only key in your apartments. So I said to myself... Okay. Hey, Rakash, if you hope to reach the heart of the World Tree, you'll need this key. Go visit this governor. Try not to dirty the carpets too much. Well, while I'm stuck up on throwing knives, I'll ask Ozcan how to enter the freaking fortress that is Governor Barriman's apartment. Mitä? Siis mitä tää nyt on kiinni? Niin. Jepa jee.
Oho, no pitää vetää järjestyksessä, no morjes. Moro moro moodi. Niin, ne pitää vetää järjestyksessä kaikki. Otetaan tapot ensin loppuun ja sit vedetään steltit. No vitsi. Vedetään tuosta cutscenit ja sit pistetään streamit poikki ja Pino ja JR, jotka on huomenna sit tosta orderin parissa. Se vetää koko yön. Pistetään se koville. Mitään ei spoilata ja sanotaan aina väärät suunnat. Hei, look who's here. So, I'm off to Lord Barrowman's place. What? Did you spill some brains or have you just got a death wish? Dialogit ja cutscene ja pistetään spillit pussiin ja... Well, I would have announced my visit with a hunting horn. Ei muuta kuin Sörsillikin hyvä tilla jatko. Ei Martti ja jäbät saa loppujen taukoa. Mä huomenna töitä, niin katsotaan sitten taas. I'll explain. Jossain kohtaa. Uudestaan joko sitten. Souvenir in exchange. You wouldn't know how to get to the heart of the tree by any chance. Sitten kun pojat on lopettanut striimaan. No, if I knew that, I would already have sold it myself. The heart of the tree. Well, just joo, pakko lopettaa. Töihin pitää mennä ja aamulla herätä kuitenkin 5-6 väliin, kun nomuksut herättää. Spit it out. I know that Barrowman has ei Iceman tuskin striimaa kukaan koko yötä, mutta JR aloittaa illalla ja pelaa orderiin. Saa nähdä. Kauan sillä menee. Hey, finding secret rooms is what I do. Listen, every day Barrowman gets a delivery of huge chests containing his clean clothes, food from his personal reserve, and documents that he has brought up from the library. All you have to do is to get inside one of the chests and be delivered to his home. What do I look like? Pastrami? Then again, I got nothing to lose. What is it you need me to get? I don't know. Anything that looks expensive. I've never set foot inside the governor's place, but there must be plenty. Okay, I'll see. Will that be all, my prince? No. There's a guy, Owain. The foreman of the reinforcement works, a crook at heart, like you and me. Except that, all of a sudden, the guy wants to go straight. He had a vision. You know the type. Anyway, I don't know what's bitten him, but he threatened to inform on some of my guys. Tosiaan, jos sitten kanavaa vielä seuraa, seuratkaa. Tiedätte, milloin tulee. Yes, but more than that, I want to make an example of him. Something that says, when you do business with Oskan, it's for life. Tulee huomenna sitten uutta striimiä. Yli huomenna sitten Rone jatkaa. Kyllä näitä on. This is gonna cost you, buddy. Ei muuta kuin vaan seuraa nappiin tietää aina sitten. Don't worry. Milloin linjoilla. Kattoisit oikeastaan mitä kautta tahansa. Master Key. Mutta ei muuta kuin followin laulamaan ja palataan astialle sitten taas myöhemmin meikäläisen kanssa huomenna JR:n kanssa. Jos tulee jotain kysyttävää, niin kysykää pois, ei ketään ammuta.
Ei muuta kuin hyvät yöt. Muistakaa, huomenna sitten IR aloittaa se 7 pintaa todennäköisesti. Se on moro.